Läsäkoskella kalastettu koko yö ja siirrytään Otavan kylälle melonta hommiin ja katsotaan myös, että onko rantahauki otillaan. Siellä se Läsäkosken herra vetää vaan hirsiä eikä edes aamukahvia meille keittänyt. No, kello on vasta 6. Eiköhän se uni suoda paronille. Otava on pikkuruinen paikka siinä Mikkelin kainalossa noin 3 tunnin päässä Helsingistä. Kylän paikallisleipomossa minua odotti iloinen retkeilijäporukka, jonka seurassa pääsisin Puulan laineille melomaan. Ei mitään. Näytetään nyt siis mukaan. Otavassa sijaitsee yksi Puulan näyttävimmistä näköalapaikoista. Päätimme aamuveryttelynä kavuta jylhän Linnavuoren päälle leipomosta ostetut nisut kainalossa. Kukkulan päältä avautui huikea maisema juuri niille seuduille, joihin olimme kohta kanooteilla suuntaamassa. Leidit autoimme matkaan järvelle Otavan uimarannalta, joka on muuten suosittu lähtöpaikka melojien keskuudessa. Järvimelonnan lisäksi Puulavedellä on mahdollisuus myös jokimelontaan. Olin kuullut puromaisesta Korpioesta, joka sijaitsisi vain pienen automatkan päässä kylältä, joten päätimme lähteä miehissä tutustumaan koskien kuohuihin. Näitä pieniä teitä kun menee riittävän pitkään, niin katoo kyllä suuntavaisto välittömästi. Tietysti maisemat ja miljöö on aina mielenkiintoista katsoa, että mitä kaikkea pääteiden ulkopuolelta löytyy. Löytyi tämmönen vanha ajan kyläkauppa. Täältä saa kaikki. Ei ole varmaan olemassa mitään tuotetta, mitä täältä ei saisi. Tuosta lähtee joki kaupan takaa ja me lähdetään sitä melomaan ja katsotaan täältä nämä viime hetken ostokset. Näissä pienissä kyläkaupoissa todellakin on aito tunnelma. Juomien lisäksi kyytiin tarttui kaupan emännän suosittelema uistin, jolla Puulaveden viljaa kohta niitettäisiin. Kalareissua ennen oli kuitenkin luvassa jännittävä melontaretki. Sain kaveriksi mikkeliläisen liikunnanopettajan Heikin, joka on kokenut Puulan meloja. No niin, rakkaat katsojat, koskimelontaa edessä, joten minä rakastan teitä kaikkia hyvästi. No ei vainiskaan. Onhan se aina kun sanotaan, että on koskia edessä, niin on siis semmoinen oma pieni jännityksensä. Vaikka ei nää nyt varmaan mitään Niagoroita ole. Niagara. Mikä meitä siellä niin
Otavan uimarannalta startannut pirteä naisporukka odotteli meitä jokisuulla. Teimme kanooteista lautan ja pidimme juomatauon. Nestetankkauksen jälkeen jatkoimme taivalta kohti Vattusaarta. Kyllä mukaan. Ollenkaan sanottu, että saa se ei huomaa. Mä heittelin tuossa 20 minuuttia moottorin. Nyt saavuttiin Vattusaareen, joka on yksi Puulan suosituista retkisatamista. Lähiruuan erikoismies Ilkka on paikalla ja nyt lähdetään hakemaan haukea tuolta Kaislikosta, josta saadaan ruokaa ja tätä kalastusta selostaa Ellu. No niin, kohti venettä. Näytäpä Ellu siitä kartasta, että missä ne kalat on. No tuossa on ollut ihan hyvää kyllä saanti tossa. Joo. Eiköhän me sinne päin lähetä. Joo, mennään sinne. Tässä meillä on tämmönen hieno savolaismallinen soutuvene. Se on äänetön ja vaatii liikkuakseen lihasvoimaa. Sen kanssa on hyvä kalastaa, kun kalat ei pelästy sitä. Sitten vähän vauhtia. Ellu souti meidät todellisille kalamiehen mansikkapaikoille. Jo 5. heitolla siiman päässä rimpuili sopivan kokoinen lounaskala ja heti sen jälkeen toinen Puulan hauki poraisi Ilkan lusikkauistinta. Ui. Kyllä. Sä oot kyllä sellainen kalastuksen onnetar. Kyllä, tällaisia me savolaiset naiset Niin. ollaan. Soudappa meidät Otti paikalla. No tuossa vaan. Tarvitaanko? Oi, Nyt menee virvelitkin. Ota. Mä otin tuolta Kaislikon keskeltä hyvin perinteisellä minouspuunilla. Ruohosuoja, niin voi heittää tuonne ruohon keskelle. Voi olla, että valtaisan kalansaaliin aiheuttaa toi savolainen nainen. Tai puuvene. Lämpimällä säällä kala kannattaa laittaa saman tein kylmään ja valmistaa heti. Lähdimme siis perkuuhommiin. Ellu souti meidät rantaan, jossa Ilkka aloitti oitis kalan valmistelupuuhun. Eli mulla on tässä on hiilostettuja muikkuja, sitruunaliemes, marinoitu. Sitten mulla on lasimestarin lohta tehty Puumalan lohesta. Huikea hyvä retkievästä. Tulee aika helposti mukaan, ei paina paljon. No, jaksaa odottaa, kun paistetaan ihan kohta hauki. Eli nyt suomustetaan hauki. Mä oon ite vähän sitä mieltä, että vaikka ei tykkäisi syödä kalasta sitä nahkaa, niin kypsentäessä se antaa siihen makuun ja se suojaa sitä. Eli kun on tarpeeksi kuuma pannu tai riitilä mihin laittaa, niin ei nappaa ihan kauhean pahasti kiinni. Ja jos ottaa, niin ei se mitään että se ei ole niin vakavaa. Vähän öljyä voi sipasta. Hauki tirisi muurikalla ja sillä aikaa osa retkeläisistä kylpi helteisen auringon alla. Jos muuten haluat tarkalleen nähdä, miten Ilkka valmisti kalan, klikkaappa oikeassa yläkulmassa olevaa linkkiä. Jos tämä annos ei olisi mun kädessä, niin mulla tulisi voimakas annostusteos. siitä tulee vielä. Siikka. Ennipä lopetti. Tämmönen melontareissu sopii aivan hyvin 1 päivän retkeksi. Lähtöpisteet ja reitti löytyy videon lisätiedoista. Nyt on kotiinlähdön aika.